Punaisella vyöllä ottelee Martin Kukkonen ja sinisellä vyöllä Onni Lindström. Ja valmistautuu Sara Murkse sekä Salmi Niko. Nyt Onni täysillä. Ja isolla tatamilla ottelu voitti tuomarin keskeytyksellä käsilukolla sininen Juuso Nurksen Salo. Lyö, kovemmin! Hyvä Onni, kovin päällä vaan. Nyt ei perutella. Mennä vaan, lyö kovemmin! Noi, potkuja sisään sinne, noi, lisää! Mennä vaan Onni! Potki nyt! Lyö sitä! Mennä vaan, kaveri väsyy joo! Loppuun asti nyt! Ei ottelijoita ota maailmaa. Mennä vaan, jatka! Lyöntiin sinne niin! Jatka! Älä lopeta nyt! Loppuun asti painetaan. Noi, sinne vaan, lisää! Noi, sinne vaan! Noi, sinne loppuun asti vedetään. Jaksa nyt vaan! Otta se päähän kerran! Noi, sieltä tulee jo! Jatka, kiinni nytte! Älä lopeta! Oi, lisää vaan! Lisää vaan, anna mennä vaan! Ota sitä jalasta kiinni, jos sitä sulla tarjoaa. Hyvä, se meni päähän taas. Ja isolla tatamilla siirrytään seuraavaan otteluun sama sarja, eli 7-13-vuotiaat alle 53 kiloa, jossa punaisella vyöllä ottelee Janne Lähteenmäki ja sinisellä vyöllä Joona Pähkönen. Hyvä Onni, loppuun asti nyt. Ja isolle tatamille valmistautuu Melina Forsell sekä Otto Öhman. Voimaa potkuihin! Päälle vaan, jatka vaan, ei oo paljon jäljellä enää. Loppuun asti. Kiinni vaan. Pidä kädet kuitenkin ylhäällä. Kädet ylhäällä Onni. Loppuun asti. Hyvä Onni. Ja pienellä tatamilla ottelun voitti tuomari äänin 2-0 sininen Onni Lindström.